Hyvää huomenta, rakkaat katsojat. On 7.4.2022 ja on minun syntymäpäiväni tänään. Onnea minulle. Tiedätkö, hullu on taas hulluna välillä. Täytänkö minä 37 vuotta? Jos 85 syntynyt. Haipa se on 37. Vitsi, että se jaksaa laittaa lunta. Luntasatta ja tuuli ja pehmyt on tuo juosta ja vasta tuuli, erittäin raskasta mennyt, meno on ollut. En tiedä tosiaan, kuuluuko, mutta niin 37 vuotta, eikä aivan suotta. Minusta on koko ajan kuitenkin tuntunut, että minä olen ollut jo 37-vuotias, mulla on joku harhakäsitys ollut. Että mä täyttäisin nyt 38, mutta kai se on uskottava, että 37 katsotaan vastaan. Joo, tässä Ville-nimisessä nahkapuvussa 37 vuotta tietoisuuteni on kulkenut ja jonkun vuoden vielä ehkä kulukkee. Onhan siihen mahtunut kaikenlaista. No, kaikella on tarkoituksensa. Mikään ei tapahdu sattumalta. Vitsi, että et jaksaa tuulla. Tällä tuulellakin on tarkoitus. Ja lumi sattuu. Joo, ei kai siinä mitään. Tosiaan tuli mieleen siitä, onko mä sanonut se, että kun me tuttu tämmönen vuojapana hepiva. Lapsena veivät alle kouluikäisenä minut tutkimuksiin ylivilikkaven takia. En kyllä ymmärrä, että minkä takia. Oli vissiin vauhti tai turhautuneisuutta, mutta ei siellä mitään muuta selvinnyt semmoista diagnoosia sinänsä, mutta minä olin 1,5 vuotta kehityksestä ikäistäni eilä, että jospa se vieläkin on. Joo. Arska meinaa pilikottu. Olisihan tuo nyt syntymäpäivän kunniaksi ihan käydä näytillä tuo aurinko. Tämä hanska kun käsi paleltuu. Oliko sitä mitään muuta? Ei kai sitä. Nyt on tosiaan vähän ollut semmoista väsymyksen päivät, mutta nyt alkaa taas virkistyä. Semmosta se on elämä. Vireystilassa on aina muutoksia ja mutta ei pidä antaa periksi. Muistakaa aina. Koskaan ei pidä antaa periksi. Levätä toki pitää ja kuunnella itseänsä, mutta mulla on joku juttu vielä, olikohan mulla? Ei kai tässä mitään. Ei täällä tosiaan jaksata, vaan niin raskas mennä vasta tuulle ja välillä upottaa jalka hulluna. Täytköhän se vähän kevyempi lenkki tää. Upotti tuo latupohja. Joo. Ei siinä mitään, mä jatkan lenkkiä ja lähden tästä juhlimaan parhaassa mahdollisessa seurassa nyt. Eli itseni kanssa. Syntymäpäivien. Pitäisiköhän se hakku ja kupakaaste kakku. Kannattaako tuota yksinne? Tullaan sitten syöttyä vaan koko kakkuja. Pitäis tässä vielä vähän rantakuntoon 2020 vielä projektia edistää. Ehkä se on parempi jättää se kakku. Kakku. Semmonen vielä. Mitä muuten sanoa tässä, että otin tässä vähän tämmöiseksi syntymäpäivän kunniaksi energiaksi, jos näette, että tuolla pitemmällä käypi, niin sitruuna, jogurtti ja marenki maitosukulla, niin tässä muuten aika hyvänmakuinen patukka. Lämmin suositus. Todella hyvänmakuista. Lähtekää nyt kauppaan ostamaan tätä välittömästi. Mutta joo. Eikä tässä nyt mitään. Onko se torstai nyt? Tonttu torstai. Tonttu on tuvan synttä.
ei sen kummempi. No niin, rauhaa ja rakkautta ja siunausta ja iloa ja valoa. Nähdään sitten seuraavalla videolla, jos nyt ei se tule henki lähtemään. Toisella ukilla oli, mutta itse asiassa se oli syntynyt 1.4. ja kuollut 1.4. Se voi sattua niinkin. No, koitetaan pysyä hengissä. Noniin, hei suli vei.